Valitatko usein? Onko mielesi jatkuvasti negatiivinen? Marcus Aurelius sanoi, jos se on siedettävissä, siedä se. Lopeta valittaminen. Kun päädyt tilanteeseen, jossa olet aikeissa valittaa, edes mielessäsi sisäisesti, kysy itseltäsi, voinko sietää tämän harmistuksen ja tehdä asialle jotakin? Jos vastaus on kyllä, älä valita, vaan toimi. Jos et voi, kysy, miksi en? Usein vastaus nolottaa meitä. Jos et voi hoitaa tilannetta itse, kysy apua, mutta älä silloinkaan valita. Kun lopetamme valittamisen ja keskitymme ratkaisemaan ongelmat tai hakemaan apua, mielestämme tulee positiivisempi ja rauhallisempi.